onko kaikilla pari tai oma ryhmä? Se voi tulla meidän kanssa. Me ollaan oltu useimmat samoissa tarhoissa ja eskareissa. Sitten me ollaan oltu pitkään samalla luokalla. Ja ollaan useasti vapaa-ajan porukassa. Ja kaikki on kavereita siellä. Opettaja nyt näyttää. Osaatko joku neuvoa Lukas? Minä voin tulla. No koska kaikki niinku auttaa toisiaan, niin sen takia meidän luokalla on hyvä yhteishenki. Vai mitä? Joo. Arvostaa toisten töitä ja osataan auttaa. Miksi meidän luokalla on hyvä yhteishenki? Koska me autetaan toisia aina. Hei, tuu sä nyt pelaa meidän kanssa futista. En mä jaksa. Tuu nyt hei pelaamaan. Okei, mä tuun. Okei. Joo, mä en sikapelaa. Oikeesti? Oliko sä hyvä? Joo. Mä oon ihan huono. Okay. Pelataanko vaikka sitä syöttöä? Joo, pelataan sitä syöttöä.